Jumalan rauhaa kaikille. Kiva olla vuoden jälkeen uudestaan vierailla täällä ja kiitos kutsusta. Tehdään sillä tavalla, että pistetään ajanotto käyntiin, että ei mene liian pitkäksi puheet. Annalan Tapio sanoi aikanaan hyvin, että autuas se mies, joka puhuu lyhyesti, niin hänet pitää toisenkin kerran kutsuttamaan. Mä oon semmoinen 40 minuutin puhuja, että siinä vaiheessa aina loppuu kaikki puhuttava, mutta se on hyvä laittaa kuitenkin se kello päälle. Mutta rukoillaan. Taivaan Isä, me kiitetään, että saadaan olla yhdessä täällä sun pyhien kasvojen edessä. Ja kiitämme siitä etuoikeudesta, että saamme Herra lähestyä sinua ja saadaan uskoa, että sä olet myöskin pyhä henkesi kautta täällä meitä kohtaamassa. Ja haluat virvoittaa ja vahvistaa Jumalan kansaa yhteisissä kokoontumisissa ja me ylistetään Herra kallis sinua siitä, että meillä on Jumalan sanaa. Tuo iankaikkinen, ihmeellinen Jumalan antama kirja meille, jota saadaan tänäänkin ammentaa. Ja me kiitämme siitä, että kun sanaa luetaan ja sanaa opetetaan, niin kiitos, että usko saa syntyä kuulemisesta Jumalan sanan kautta. Ja me rukoillaan, Herra, että tämä kokous voisi olla myöskin kokous, jossa meidän sisäiset korvat voi avautua kuulemaan sen, minkä pyhä henki haluaa puhua tälle Jumalan kansalle. Kiitos, että me saadaan ylistää, Herra, sinua Golgatan voitosta ja kiittää sun pyhästä verestä, joka vuodatettiin ristillä meidän syntiemme tähden. Ja Herra, me kiitämme pelastuksesta ja kiitämme siitä, että saadaan tämän myrskyävän maailman ajan keskellä olla sun omia. Ja Herra, nostaa päämme, sillä meidän vapautuksen päivä lähestyy, Jeesus. Siunaa tätä paikkakuntaa ja me halutaan rukoilla tämän paikkakunnan puolesta. Ja pyytää Herra kallis vielä sitä armoa, että saataisiin vielä nähdä elonkorjuuta täällä. Ja saataisiin nähdä, kun evankeliumi koskettaa ja monet ihmiset saa kokea pelastuksen, Jeesus. Kiitos, että sä oot tullut etsimään sitä, joka on kadonnut. Ja Herra, kutsumaan yhteyteen niitä kadotettuja ihmisiä ja me ylistetään ja kiitetään, että meillä on maailman paras sanoma, tuo ihmeellinen evankeliumi, jossa on edelleen Jumalan voima, joka vapauttaa synnin vallasta ja synnin kahleista. Herra, kiitos siitä, että saa rukoilla, että ole keskellämme ja siunaa oma sanasi ja anna taivaan Isä armo puhua asioista sillä tavalla, että ne voisi synnyttää myöskin meidän sydämessä uskoa näihin asioihin. Jää siunaamaan jokaista Jeesuksen nimessä. Aamen. Meillä oli viime viikolla semmoinen mielenkiintoinen historiallinen hetki Annen kanssa, että me aloitettiin tuolla Lahden Vanvei-seurakunnan keskellä niin lastentyö. Meillä on semmoinen Vanvei Kids-toiminta, semmoinen toimintailta, jossa on Jumalan sana julistusta ja evankeliumi julistusta heille ja sitten on semmoisia yksinkertaisia toimintapisteitä. Ja sinne tuli eka kerralla 8 lasta ja tiedättekö miten hieno hetki on puhujana julistaa lapsille evankeliumia. Ne on kohtuu rehellisiä, että jos on kovin kuivat jutut, niin kyllä ne kertoo sen aika nopeasti, että ei noita sun kuivia juttuja jaksa kuunnella, mutta se oli hieno hetki. Lapset ehkä 20 minuuttia jakso kuunnella. Oli kertomus kadonneesta lampaasta ja sitten oli semmoisia aktiviteetteja siinä välissä, että otettiin yksi hyvä paimen, joka lähti etsiä kadonnutta lammasta. Ja täytyy sanoa, että tuli niin hyvä mieli, kun sai puhua yksinkertaisia asioita. Ja sitten ne lapset vielä kuunteli. Mutta se on niin kuin semmoinen oma peltosarka kaiken muun työn lisänä ja se kyllä virvoittaa. Luetaan Markuksen evankeliumin lopusta sieltä muutamia jakeita, luvusta 16. Otetaan siitä jakeesta 15 eteenpäin meille hyvin tuttu Raamatun teksti. Ja Jeesus sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä. Ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Kun nyt Herra Jeesus oli puhunut heille, otettiin hänet ylös taivaaseen ja hän istuu Jumalan oikealle puolelle. Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla, ja Herra vaikutti heidän kanssansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Aika tuttu Raamatun teksti meille. Varmaan monille ollaan kymmeniä ja kymmeniä kertoja luettu tämä teksti. Mulla on semmoinen ajatus, mistä haluan sulle jakaa joitakin semmoisia ajatuksia. Puhe voisi otsikoida, että uskotko niin kuin on kirjoitettu? Mä uskon, että täällä jokainen varmaan, joka on paikalla, niin
uskoon siihen, että tämä Jumalan sana on erehtymätöntä Jumalan sanaa. Tämä Raamattu on kirja, mitä meidän kannattaa lukea. Sitä kannattaa soveltaa elämää ja me usein sitä puhumme, että me luemme Raamattua niin kuin kirjoitettu on. Mutta mulla on se jatkokysymys siitä, että uskommeko niin kuin kirjoitettu on. Eilen iltana, kun tultiin tänne, niin tuossa Perttu ja Rajan kanssa keskusteltiin siitä, että joskus on tilanteita, että me kuullaan, että jossakin seurakunnassa on tapahtunut joku semmoinen yliluonnollinen ihme, joku sairas on parantunut tai jotain semmoista poikkeavaa, vähän yliluonnollista on tapahtunut. Ja me kuunnellaan ja sitten meillä alkaa pikkuhiljaa hiipimään semmoinen ajatus mieleen, että ei voi olla totta. Tuo ei voi olla totta. Ja kuitenkin samaa hengenvetoa me todetaan se, että no kyllähän Raamatussa näistä asioista kerrotaan, mutta jostain syystä meidän usko ei pysty niin kuin tarrautumaan siihen, että vielä tänäänkin voisi tapahtua jotain samankaltaisia asioita. Ja kuitenkin Raamattu sanoo meille niin lohduttavat sanat, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. En muista mistä kirjasta joskus luin tämmöisen kertomuksen nuoresta miehestä, joka oli tullut uskoon ja hän oli saanut Raamatun. Ja kun hän alkoi Raamattua lukemaan ja ennen kaikkea Jeesuksen palvelutyötä, niin hänellä syntyi semmoinen lapsenomainen usko, että hän haluaa kokeilla näitä samoja asioita, mitä Jeesus. Ja kävi sillä tavalla, että sillä paikkakunnalla monia ihmisiä parani, tapahtui jumalallisia asioita ja monet ihmiset sai tulla uskoon. Mutta sitten tuli semmoinen vanha uskova siihen ja hän alkoi kertomaan tälle nuorelle miehelle, että tiedätkö todellisuudessa, mitä tuo teksti tarkoittaa. Et ymmärrä, että sillä oli semmoinen historiallinen tilanne ja Jeesus teki sen takia näitä asioita. Ja se nuori mies kuunteli hetken aikaa ja hän ajatteli, että okei, asia on sillä tavalla ja arvatkaa mitä tapahtui. Kaikki se yliluonnollinen puoli loppui hänen palvelutyöstään. Totta kai me ymmärretään, että Raamatussa on kirjeitä, on määrätty historialliseen tilanteeseen kirjoitettu, mutta jos me rajoitamme ainoastaan kirjoitetun sanan johonkin historialliseen tilanteeseen, niin me menetetään tosi paljon asioita. Tiedän, että monet pohtii, kun Jeesus tekee esimerkiksi sen ihmeen, kun katto puretaan ja tuodaan rampamies hänen eteen, että mitä Jeesus haluaa sillä ihmeellä todistaa. No yksi asia oli, että hän ihmeellänsä todistaa siinä, että hän on todella elävä Jumala, joka on tullut lihaksi. Mutta sanotaan, että okei, näin me voidaan ajatella ja se on varmasti totta, mutta kyllä mä haluan uskoa ihan yksinkertaisesti vaan siihen, että hän rukoilee sairaan puolesta ja sairas paranee tuossa hetkessä. Kun luen Raamattua, niin huomaan usein sen, että mulle ainakin välillä Jeesus jää vähän niin kuin musteeksi paperille Raamatun lehtien väliin. Kyllä mä uskon, että Jeesus teki näitä asioita, mutta uskonko mä edelleen siihen, että tämä Jeesus tekee näitä asioita. Hän parantaa sairaita. Hän vapauttaa ihmisiä vihollisen vallasta. Hän on voimallinen vapauttamaan ihmisiä syntikahleista. Antamaan elämän murheiden keskellä voimaa ja virvoitusta nousta olosuhteiden yläpuolelle näkemään, kuinka Jeesus vie meitä eteenpäin niiden taisteluiden keskellä. Apostolien teot, joka on meille katsaus alkuseurakunnan historiaa, voisi sanoa, että se on vähän niin kuin kaupoissa oli ennen aikaa näyteikkunoita, jossa kauniisti kuvattiin asioita ja sitten ne synnytti semmoisen mielenkiinnon mennä kauppaan sisälle. Niin apostolien teothan on vähän niin kuin näyteikkuna todelliseen seurakuntaelämään. Mitä seurakunnan keskellä tapahtuu? Jumalan voima ilmenee määrätyissä tilanteissa, sairaita paranee, ihmetekoja tapahtuu ja evankeliumi menee voimakkaasti eteenpäin. Apostolien teot ei ole ainoastaan historian katsaus jonnekin menneisyyteen, vaan huomaatko, kun luet Raamattua, apostolien teot jää ikään kuin kesken. Se ei pääty aameneen. Siellä on 28 lukua, mutta sinä ja minä ollaan apostolien tekojen 29. luku, jonka tehtävä on operoida pyhän hengen voimassa tämän ajan keskellä. Mun isä 90-luvulla oli pitkään sairastanut määrätynlaista selkäkipua ja varmasti hänen puolestaan oli paljon rukoiltu, mutta mies nimeltä Lauri Jakkila tuli vierailulle Saarijärvelle. Ja tuossa kokouksessa, kesken kokouksen Lauri sanoi, että sinä mies siellä vasemmalla, Herra sanoi sinulle, että Herra Jumala on sinun parantajasi ja sinä parannet tässä hetkessä. Ja niin tapahtui ihme, selkäkivut väistyi ja sen koommin niitä ei enää ollut. Täytyy sanoa, että jos rehellisyyden nimissä miettii tätä asiaa, niin usein meidän seurakunnan keskellä
nämä asiat on aika harvinaisia. Me kyllä uskotaan siihen, että Jumala parantaa sairaita, mutta onko meillä uskoa lähteä rukoilemaan sairasten puolesta? Uskalletaanko me kokouksen jälkeen sanoa, että tule tänne sairautesi kanssa ja me rukoilemme sinun puolesta? Me emme lupaa kenellekään terveyttä, mutta me uskomme tähän Jeesukseen, joka edelleen on voimallinen parantamaan sairaita. Apostolien tekojen luussa 9 jakeessa 32 kertaa eräs tilanne Pietarin palvelutyöstä. Apostolien teot luku 9 jae 32. Ja tapahtui, että Pietari kiertäessään kaikkien luona tuli myöskin niiden pyhien tykö, jotka asuivat Lyddessä. Siellä hän tapasi Aineas-nimisen miehen, joka 8 vuotta oli maannut vuoteellaan ja oli halvattu. Ja Pietari sanoi hänelle, Aineas, Jeesus Kristus parantaa sinut. Nouse ja korjaa vuotesi. Ja kohta hän nousi, ja kaikki Lyddan ja Saaronin asukkaat näkivät hänet, ja he kääntyivät Herran tykö. Ajatelkaa, minkälainen vaikutus tällä parantumisella oli. Se ei ollut ainoastaan asia, mikä kosketti uskovia, vaan itse asiassa se vaikutti paikkakunnan elämään sillä tavalla, että monet kääntyi sen seurauksena Herran puoleen. Toisin sanoen tapahtui hengellistä liikehdintää. Meillähän valitettavasti tänä päivänä tilanne on se, että kun tapahtuu seurakunnassa jotain ja jos joku lehti kirjoittaa, niin usein lehdet kirjoittaa jostakin sen kaltaisesta, mikä on aika negatiivista seurakunnalle. Pastori on langennut, pastori on vienyt seurakunnalta varoja, tapahtuu seksuaalisia lankemuksia. Mitä jos ihmiset tekisikin juttuja siitä, mitä seurakunnassa on tapahtunut? Ajattele, joku täysin yliluonnollinen ihme tapahtuu Harjavalla helluntaissa. Uskon, että monia töllistelijöitä tuli seuraavaan kokoukseen katsomaan, että kuka ihme täällä toimii. Mikä on se vaikutus, joka saa aikaan sen, että sairas paranee? Toki täytyy muistaa se, että ihmeet ei pelasta, mutta Jeesus pelastaa. Me eletään sellaisessa maailmanajassa, että maailma tarvii todistusta siitä, että meidän Jumala on ihan oikeasti todellinen. Meillä voi olla paljon paljon hyviä puheita, jotka sinällään on tosi tärkeitä, mutta mikä on se Jumalan aamen niihin puheisiin? Jos ajatellaan, että mennään lähetyskentälle, siellä on monenlaisia erilaisia uskomuksia ja sielläkin tapahtuu näennäisiä ihmeitä. Jos meet Intiaan, niin voit laittaa Intiassa hindukanavan televisiosta ja siellä kerrotaan, mitä tapahtuu, minkälaisia ihmeitä siellä on. Nyt jos sinne mennään julistaa tätä ylösnoussutta Jeesusta, meillä on Jumalan sana. Kyllähän Jumalan tehtävä on antaa aamen sille, että hän vahvistaa sanan sitä seuraavien merkkien kautta. En tiedä, onko sulla koskaan ollut arkisessa elämässä tilannetta, että olet jonkun uskomattoman ystävän kanssa jossain tilanteessa, ja hän jopa kertoo, että hänellä on joku sairaus, niin olisiko sulla rohkeutta sanoa, että saanko laskea käden sun päälle ja rukoilla, että Jeesus parantaa? Me nähdään, että Raamatussa tällä tavalla jossain tilanteessa toimittiin. Mutta onko meillä uskoa siihen? Uskoa siihen, että juuri tällaisena vajavaisena ihmisenä Jumala voi käyttää minua hänen välikappaleenaan. Tänäänhän ei ole kyse siitä, kuinka hyvin sinä tai minä ollaan onnistuttu, vaan tänään on kyse siitä, että Jumala tarvii ainoastaan välikappaleita tämän ajan keskellä. Kalevi Lehtinen sanoi joskus aikanaan hyvin, että kaikista suurinta ja haasteellista hänelle on ollut ymmärtää se, että tällaisena vajaavaisena ihmisenä Jumala voi käyttää juuri minua. Jumala ei tarvii yhtään supermiestä, ei yhtään supernaista, vaan hän tarvii ihmisiä, jotka on saanut syntinsä anteeksi ja haluaa antautua Jeesuksen käyttöön. Me nähdään Raamatusta, että Jeesus käytti monenlaisia ihmisiä monenlaisissa erilaisissa tilanteissa. Toki täytyy muistaa, kun me puhumme sairaiden parantumisesta, että sillä sektorilla me ei saada olla semmoisia hullun uskonhenkisiä. On valitettavasti niitä tapauksia, että on ollut ihmisiä, joille on sanottu, että nyt sun pitää uskossa ojentautua, jättää kaikki lääkkeet pois ja uskoa, että sä paranet. En ikinä antaisi kenellekään tämmöisiä ohjeita. Jos me rukoillaan sairaan puolesta, sairas itse kokee, että hän paranee, on hyvä todentaa lääkärin kautta se. Ja jos ihmisellä on lääkitystä, niin se keskustellaan sitten lääkärin kanssa, voiko ne jättää pois. 1980-luvulla tuolla Amerikan puolella eräs pariskunta
usko, että Herra voi parantaa heidän diabeetikkolapsensa. Ja he sai opetusta asiasta, että nyt pitää toimia uskossa ja jättää lasten lääkkeet pois. Ja niin ne jätti diabeteslääkkeet pois. Ja sitten kun lapsi oli ajautumassa jo sinne, oliko se kooman puolelle, niin he ajatteli, että tämä on vaan niin kuin saatanan manifestaatio siinä, että pitää uskoa vaan enempi. Lopulta tämä pieni lapsi kuoli ja he joutui oikeuteen tästä asiasta. Taustalla oli väärä usko semmoiseen uskomukseen, että pitää ikään kuin hullun lailla luottaa ja ojentautua. Me uskotaan, että Jeesus parantaa, mutta me ei toimita tällä tavalla. Eikä Raamattu meitä siihen missään tapauksessa kehota ojentautumaan. Ja kun me nähdään ja me kuullaan näistä ylilyönneistä, niin mä ainakin huomaan se, että mä mielellään haluaisin mitätöidä Jumalan yliluonnollisen toiminnan. Tänä päivänähän netti mahdollistaa sen meille, että me kuullaan kaiken maailmasta sekoilusta ja hillumisesta, joka vie pohjaa pois siltä, että Jumala ihan oikeasti toimii. Muistan aikanaan evankelista kurssilla eräs veli sanoi mielestäni aika hyvin, kun oli puhetta sairaiden parantumisesta. Hän sanoi, että vaikka olisit rukoillut 99 puolesta, eikä yksikään olisi parantunut, niin rukoile 100 puolesta niin kuin ne kaikki 99 olisi parantuneet. Me ei koskaan tiedetä, milloin Jumala päättää käyttää sinua siinä tilanteessa. Vaikka sulla olisi paljon kokemuksia, että Jumala ei ole sun kautta parantanut, auttanut ihmisiä määrätyissä tilanteissa, niin ojentaudu siitä huolimatta, että tänään voi olla se hetki. Apostolien tekojen luvussa 3. Apostoli Paavali ja Pietari ja Johannes oli menossa pyhäkköön 9. hetkellä, rukoushetkellä. Silloin kannettiin esille miestä, joka oli ollut rampa hamasta äitinsä kohdusta, ja jonka he joka päivä panivat pyhäkön niin kutsutun kauniin portin pieleen anomaan almua pyhäkköön meneviltä. Nähdessään Pietarin ja Johanneksen, kun he olivat menossa pyhäkköön, hän pyysi heiltä almua. Niin Pietari ja Johannes katsoivat häneen kiinteästi ja sanoi, katso meihin. Ja hän tarkkasi heitä odottaen heiltä jotakin saavansa. Niin Pietari sanoi, hopeaa ja kultaa ei minulla ole. Mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Ja hän tarttui hänen oikean kätensä, nosti hänet ylös ja heti hänen jalkansa ja nilkkansa vahvistuivat. Ja hän hypähti pystyyn, seisoi ja käveli ja meni heidän kanssaan pyhäkköön käyden, hypellen ja ylistäen Jumalaa. Tässä oli sen kaltainen ihme tapahtunut, että tätä ei voinut kukaan millään tavalla kyseenalaistaa. Tällä oli myöskin seurauksia sillä, että siellä sitten toki veljet joutuivat aikamoiseen rässiin siitä, että oli ihme tapahtunut Jeesuksen nimen kautta. Mutta ajatelkaa tätä miestä. Raamattu kertoo, että tämä mies oli noin 40-vuotias. Hyvin todennäköistä on, että hänet oli parikymppisenä laitettu jo sinne kauniin portin pieleen, eli hän oli kymmeniä vuosia ollut jo siinä. Ja uskoakseni hän oli monta kertaa kuullut Jeesuksesta. Hän oli monta kertaa varmasti nähnyt opetuslapset, mutta tänä päivänä, juuri tuossa hetkessä, Pietari ja Johannes tulee ja hän pyytää heiltä almuja. Hänellä ei ole minkäänlaista odotusta siitä, että hän voisi edes saada terveyttä. Mutta Pietari hetken aikaa katsoo tuota miestä ja hän sanoi, että kultaa ja hopeaa minulla ei ole. Mutta sitä, mitä minulla on, sitä minä sinulle annan, ja hän sanoi, että nouse Jeesuksen nimessä ylös. Ajattele, hänen kohdallaan oli tuona päivänä tullut se hetki, kun Jumalan maailmasta ojennettiin auttavaa ja parantavaa kättä. En tiedä, onko sulla joku sairaus, jota sä oot pitkään rukoillut. Voi olla vuosia, vuosia, jopa kymmeniä vuosia. Mutta ollaanko me sitä joukkoa, jotka jo ensimmäisen tai kymmenennen rukouksen kerran jälkeen annetaan periksi, että ei Jumala paranna? Onko meistä tullut uskovina sen kaltaisia, että me ollaan totuttu, että Jumala on ikään kuin semmoinen vipuautomaatti, että kun me pyydetään ja vipua käännetään, niin asian pitää tulla. Ja jos asia ei tule, niin me toteamme, että ei Jumala ilmesty tässä asiassa. Monet seurakunnat, jotka tänä päivänä ehkä elää siinä tilanteessa, että pitkään aikaa ei ole ihmisiä tullut uskoon. Varmasti siellä on rukoiltu kymmeniä, satoja, tuhansia rukouksia, että Jumala ilmestyy tällä paikkakunnalla. Mutta me ei koskaan tiedetä,
Milloin ikään kuin se viimeinen rukous, joka tulee Jumalan maljaa ja Jumala vastaa siihen. Samalla tavalla on kyseessä sairaiden parantuminen, on kyseessä pyhällä hengellä täyttyminen. Me ei saada olla semmoisia periksi antavia uskovia. Eikä sellaisia, niin kuin Savossa sanotaan, että tulloo, jos on tullakseen. Ei vaan, meidän pitää olla niitä, jotka pysyy alttarin sarvissa kiinni ja odottaa, että Jumala antaa meille. Jostain syystä näyttää olevan sillä tavalla, että Jumalan sydämellä on oikea odotus, että hänen lapsensa on periksi antamattomia. Jumalahan voisi antaa saman tien kaiken, mitä me pyydetään. Mutta minkälaisia meistä tulisi, jos me totuttaisiin siihen, että kaikki tulee aina sormia napsauttamalla. Me pidettäisiin kaikkea itsestäänselvyytenä. Leonard Ravenhill sanoi aikana, että siunaus, joka saadaan helposti, se myös menetetään helposti. Mutta asia, jota joutuu odottamaan pitkään rukoilemaan, sitä arvostaa täysin eri tavalla. Muutamia vuosia sitten tuolla Espanjassa Viena seurakunnassa, siellä Särkän Mika on ollut pitkään töissä ja tullut pois ja sinne tuli toinen pariskunta jatkamaan työtä. Siellä tapahtui tämmöinen yliluonnollinen Jumalan ihme. Malmin Saalemista oli nuorten porukka siellä vierailulla ja tuossa sunnuntai-kokouksessa seurakunnan keskelle tuotiin erään pariskunnan toimesta, siis jotka ei ollut uskossa Jeesukseen. He toi pienen lapsensa, joka oli syntynyt sokeana. Ja heillä oli suuri murhe siitä ja se tuotiin tämä lapsi esille ja sen puolesta alettiin rukoilemaan. Ja silloinen Malmin Saalemin nuorisopastori käy rukoukseen myös itse siinä ja ajattelee, että sokeana tulee ja sokeana lähtee niin kuin normaali tapa seurakunnassa on. Mutta siinä kun he käy rukoukseen, niin yhtäkkiä hän näkee ilmestyksen, että Jeesus tulee koskettaa tätä pientä lasta. Ja niin käy, että tuo pieni lapsi saa näkönsä. Ja totta kai vanhemmat sen seurauksena ymmärtää, että Jumala on todella elävä ja voimallinen. He tulee uskoa Jeesukseen ja siitä lähtee liikkeelle voimakas hengellinen liikehdintä tuolla paikkakunnalla. En tiedä, onko sen jälkeen tapahtunut sen suurempia ihmeitä, mutta ihmisiä on pelastunut suuret joukot ja käynyt kasteella. Jotain tämmöistä todistusta me tarvitaan siitä, että ihan oikeasti meidän Jumala on elävä Jumala edelleen. Matteuksen evankeliumissa, siellä luvussa 4 jakeessa 23 kerrotaan Jeesuksen palvelutyöstä. Ja hän kierteli kautta koko Galilean, opetti heidän synagogissaan, saarnasi valtakunnan evankeliumia, paransi kaikkinaisia tauteja, kaikkinaista raihnautta, mitä kansassa oli. Ja maine hänestä levisi koko Syyriaan. Ja hänen luoksensa tuotiin kaikki sairastavaiset, monenlaisten tautien vaivaamat, rasittamat, riivatut, kuunvaihetautiset ja halvatut. Ja hän paransi heidät. Vaikka tämä terveys on meille ajallista, niin sillä on kuitenkin vaikutusta myöskin hengelliseen heräämiseen. Ihmeet ei pelasta, mutta ne laittaa ihmisiä liikkeelle. No, muutamia semmoisia väläyksiä Raamatusta, että keiden kautta Jumala paransi. Ensimmäinen ryhmä oli opetuslapset. Luukkaan evankeliumin luku 10, sieltä jakeesta 8 eteenpäin kerrotaan, ei ainoastaan niistä 12 apostolista, vaan nyt niistä 70 muusta. Ja mihin kaupunkiin te tulettekin? Missä teidät otetaan vastaan? Syökää mitä eteen pannaan ja parantakaa sairaat ja sanokaa heille, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Oliko muistaakseni 1900-luvun alkupuolella Saksassa oli semmoinen saksalainen pieni kylä ja sinne tuli eräs veli, joka oli saanut kokea helluntai. Ja paikkakunnalla ei ollut juuri yhtään Jumalaa uskovia. Ja tämä mies jostain syystä aika uskohengessä tulee ja hän kertoo, että hän on uskossa Jeesukseen. Hän on täyttynyt pyhällä hengellä ja tuokaa kaikki sairaat tänne, sairaat paranee minun kautta. En tiedä, ei itsellä olisi kyllä hirveästi rohkeutta siihen, mutta ehkä hänelle Jumala oli antanut uskon tähän asiaan. Ja siellä kävi niin, että eräs sairas mies, joka oli kuolivuoteella, tuotiin hänen eteensä. Tuo mies paranee ja sen jälkeen siellä perhekunnan keskellä alkaa voimakas Jumalan liikehdintä. Se oli ikään kuin avain sen perhekunnan uskoon tulemiselle. Tämä homma ei kuulu ainoastaan apostoleille, vaan jokaiselle Jeesuksen omalle. Ei tämä aika tarvitse mitään supermiehiä tai supernaisia.
vaan se tarvii armahdettuja syntisiä, jotka saa syntinsä anteeksi ja jotka haluaa olla Jumalan työtoveruudessa. Toinen väläys Raamatusta löytyy erään diakonin elämästä apostolien tekojen luvusta 6 ja jakeessa 8. Ja Stefanus täynnä armoa ja voimaa teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansassa. Ajattele diakoni. Meillä mielellään diakonit mielletään, että ne tekee sitä leipäjakotyötä ja siellä palvelee, mutta tässä kerrotaan diakonista, joka oli täynnä pyhää henkeä, voimaa, teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansan keskuudessa. Kolmas väläys on evankelistojen kautta apostolien tekojen luku 8, jakeet 6-8. Kerrotaan, kun seurakunnan keskelle tuli vainoja, sieltä sitten näitä Herran palvelijoita lähti eri paikkakunnalle, niin kerrotaan, kuinka Filippus meni Samariaan, ja siellä sanotaan, ja kansa otti yksimielisesti vaarin siitä, mitä Filippus puhui. Kun he kuulivat hänen sanansa, näkivät ne tunnusteot, joita hän teki. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, he lähtivät ulos huutaen suurella äänellä. Moni halvattu ja rampa parani, ja syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Näyttää olevan, että Filippuksen julistuksessa oli totta kai evankeliumin kärki. Mutta hän myös muisti mainita sen, että tämä Jeesus, joka on kuollut teidän puolesta, on myös voimallinen auttamaan teitä ihan näissä sairausasioissa ja myöskin näissä ulottuvuuksissa. Ja näyttää olevan, että Jumala antoi aika voimakasta aamenta tuohon julistukseen ja näyttää olevan, että siellä myöskin tapahtui näitä ihmeitä. Tuossa jonkun aikaa sitten katsoin yhden seurakunnan kokousilmoitusta. Siinä oli otsikko Uuden elämän ilta ja kerrottiin, mitä kokouksessa on. Siellä on todistuksia ja puheita. Sitten siinä luki alalla pienellä, että rukoilemme myös sairaiden puolesta. Mä joskus ajattelin, että ei tuo ole hyvä mainos, mutta mä ajattelin, että tuossa on toisaalta aika hyvin, että siinä ei ainakaan luvata terveyttä. Mutta siinä rohkaistaan, että jos sulla on sairaus, niin tule sinne, että me rukoillaan sun puolesta. Ja niin kuin sanoin, me voimme rukoilla kaikkien sairastavaisten puolesta. Me ei koskaan tiedetä, miten Jumala vastaa siihen rukoukseen. Mun täytyy sanoa, että on monia ihmisiä on tullut alttarille ja he on tullut sairauksien kanssa. Ja täytyy sanoa, että mulla ei ole ollut pienintäkään ajatusta, että minun uskolla tai jollain parannettaisiin. Ja tietysti meistä se ei ole edes kysymykseen tullutkaan, koska ei meistä lähde mitään. Mutta Jeesus voi käyttää minusta ja sinusta huolimatta meitä. No neljäs ryhmä, joita Jumala käytti, oli vanhimmat. Jaakobin kirje 5, jakeet 14-15 sanoo, jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat ja he rukoilkoot hänen edestään, voidellen häntä öljyllä Herran nimessä. Ja uskon rukous pelastaa sairaan ja Herra antaa hänen nousta jälleen ja jos hän on syntejä tehnyt, niin ne annetaan hänelle anteeksi. Tässä ei muuten sanota yhtään mitään siitä, onko vanhimmilla uskoa vai ei uskoa tähän asiaan. Tämä on jumalallinen säädös, joka vanhimmistolle on annettu. Muistan joskus vuosia sitten Lahdessa olin työssä ja meillä oli semmoinen tapa aina ehtoolliskokouksessa tehdä niin, että me pyydettiin, että jos täällä on sairastavaisia, niin kaikki sairaat voi tulla tänne eteen, että me vanhimmistona voidellaan öljylle ja rukoilla heidän puolestaan. Ja se tuli seurakunnassa semmoiseksi käytännöksi, että se oli niin kuin joka ehto olisi kokouksessa, siellä ihmisiä kävi. Ja muistan, että siellä kyllä joitakin ihmisiä parani, mutta kerran eräs sisar tuli kokoukseen ja hän sanoi, että nyt vanhimmiston pitäisi voidella hänet öljyllä. Ja en muista, mikä hänen sairautensa laatu oli, mutta hän sanoi, että hän oli kotona ja hän koki, että Pyhä Henki sanoi, että vanhimmiston pitää voidella sinut öljyllä ja sinä paranet. No, se tuli sinne ja muistan, että me alettiin rukoilemaan ja semmoinen epäuskon hiipivä tiikeri alkoi tulemaan siihen hetkeen, että ei varmasti tapahdu mitään. Mutta me uskon kautta vaan toimittiin, laskettiin kädet päälle ja pyydettiin, että Jeesus, sä oot voimallinen tätä sisarta koskettaa. Ja muistan, että seuraavalla viikolla, kun hänet tapasin, niin hän oli niin iloinen siitä, että juuri näin oli tapahtunut, kun hän oli kotonansa kokenut. Vanhimmiston öljyllä voitelemisen kautta hän oli parantunut. No sitten vielä viimeinen ryhmä on myös seurakuntalaiset. Ensimmäinen korinttolaiskirjan luku 12 kertoo siellä armolahjoista.
jakeesta 28 eteenpäin sanotaan, niinpä Jumala asetti seurakuntaan ensiksi muutamia apostoleiksi, toisia profeetoiksi, kolmansia opettajaksi, sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja parantaa tauteja, avustaa, hallita ja puhua eri kielillä. Asiayhteys puhuu kokonaisesta Kristusruumiista, jossa jokaisella jäsenellä, siis aivan jokaisella jäsenellä, on oma tehtävä siinä kokonaisuudessa. Ja siinä myöskin luvataan ihan sinne seurakunnan jäsenistöön erilaisia armolahjoja. Kun ajattelen tätä ihmisten parantumista, niin Raamattu näyttää selkeästi puhuvan, että se tapahtuu uskon kautta. Ja siinäkin näyttää olevan, että siinä ei välttämättä minun uskolla ole juuri minkäänlaista merkitystä. Raamattu näyttää myöskin puhuva asioista, joihin päästään käsiksi uskon kautta, joskus jopa sillä periksi antamattomalla rukouksella. Hebrealaiskirja 11.6 sanoo, mutta ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Eli jollain pitää olla usko siihen asiaan. Joskus tilanne on se, että rukoilijalla on usko siihen parantumiseen. Apostolien tekojen kolmannessa luvussa, mistä luettiinkin tästä kauniin portin pielestä, niin siinähän kävi sillä tavalla, että tällä miehellä ei itsellä ollut minkäänlaista uskoa asiaan, mutta Pietarilla oli usko siihen. Ja kun Pietari toimii sen mukaan, niin siihen Jumala vastaa ja tuo sairas sai kokea terveyden. Muistan eräällä paikkakunnalla tuolla etelässä, oli yksi sellainen vanha veli, ja muistaakseni hänelle tuli, oliko se verisyöpä tai joku vastaava. Ja siellä seurakunnassa oli evankelista, ja yhdessä rukouskokouksessa hänelle tuli tosi vahva usko, että Jumala parantaa tämän vanhan miehen. Ja niin ne meni seurakuntana, siinä oli vanhimmistot ja tämä evankelista, ja ne rukoili tämän vanhan veljen puolesta, ja jonkun aikaa siitä meni, ja tämä vanha mies parani siitä. Sitten meni ehkä 3-4 vuotta, hän sitten jonkun muun sairauden kautta siirtyi tästä ajasta iankaikkisuuteen. Mutta kun me rukoillaan, niin jollakin pitäisi olla vähän niin kuin uskoa siihen asiaan, että näin tulee käymään. Mulla on Saarijärvellä yksi semmoinen iäkäs veli, ja täytyy sanoa, että niin kuin arki todistaa seurakunnan keskellä, että joidenkin kohdalla tuntuu oikein, että erityisesti Jumalan armo koskettaa niin, että ne saa kokea useita ihmeitä elämänsä aikana. Tälläkin veljellä oli niin, että hän meni kerran yhteen hengelliseen kokoukseen. Hän oli pitkään ollut vatsakipeä. Ja siellä kokouksessa sitten vieraileva puhuja oli sanonut tälle miehelle, että sun vatsasi ei ole terve, mutta Herra parantaa sen. Ja sitten tämä mies oli sanonut tälle veljelle, mutta ei sydämesikään täysin terve ole. Ja hän ajatteli, että mitä ihmettä, että sydän on ihan terve hänellä. Siitä meni muistaakseni muutamia kuukausia ja jotakin oireilua alkoi ja hänen sydämessään todettiin joku, en muista mikä se oli, mutta kuitenkin se piti leikata. Ja niin sitä tutkittiin ja sit oli sovittu leikkausaika. Muistaakseni päivää tai kahta ennen hän herää yhtenä yönä, kun hänen vieressä on kirkas hahmo, joka sanoo, että sydämesi on täysin terve. Ja hän nousee siitä ja hän kirjoittaa paperilapulle sen ja laittaa pöytälaatikkoon ja jatkaa yöunia. Ja sitten kun hänelle tulee se leikkauspäivä, hän menee sitten Jyväskylän keskussairaalaan. Ja siinä vielä lääkäri tekee viime hetken toimenpiteitä ja jotakin tutkimuksia. Ja sitten kun pitäisi lähteä sinne leikkaukseen, niin lääkäri tulee sanomaan, että emme leikkaa sinua. Sydämesi on täysin terve. Ja niin hän sitten vaimollensa soittaa ja vaimo alkaa kysymään, että no miten se leikkaus meni. Tämä veli sanoi, että menepä sinne pöytälaatikkoon ja ota sieltä ylimmästä pöytälaatikon laatikosta lappu ja lue, mitä siinä sanotaan. Ja hän kertoi sitten vaimolle, että tämmöinen oli tapahtunut. Ja niin kävi, että sydän oli täysin terve eikä leikkausta tarvinnut. Hänellä oli muitakin semmoisia mielenkiintoisia tilanteita hänen elämässään ollut. Mutta toinen asia, kun puhutaan uskolla parantamisesta, niin voi olla niin, että sairaala itsellään on usko siihen parantumiseen. Markuksen evankeliumissa luvussa 5 kerrotaan naisesta, jakeessa 28, joka oli sairastanut tätä verenjuoksutautia. Nainen sanoi, kunhan vain saan koskettaa edes hänen vaatteitaan, niin tulen terveeksi. Ja heti hänen verensä lähde kuivui ja hän tunsi ruumiissansa, että oli parantunut vaimastaan.
Ja kun heti kun Jeesus tunsi itsestään, että voima oli hänestä lähtenyt, kääntyi hän väkijoukossa ja sanoi, kuka koski minun vaatteisiini? Niin hänen opetuslapsensa sanoivat, sinä näet kansanjoukon tungeskelevan ympärille ja sanot, kuka minun koski. Mutta hän katseli ympärilleen nähdäksensä, kuka sen oli tehnyt, niin nainen pelkäsi ja vapisi, koska hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut. Ja tuli ja lankesi maahan hänen eteensä ja sanoi hänelle koko totuuden. Mutta Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Uskon, että tämä on jollakin tavalla semmoinen yleinen tapa, että ihminen, joka itse on sairauden kanssa pitkään kamppaillut, saa Jumalan sanasta ikään kuin semmoista rohkeutta, uskoa, luottamusta siihen, että Jumala voi minutkin parantaa. Mutta pitää lähteä liikkeelle, pyytää rukousta, että Jumala voisi koskettaa. Ja niin kävi tämän naisen kohdalla. Ajattele 12 vuotta. Kaikki rahat oli mennyt, maine oli mennyt, hän ei voinut olla edes ihmisten ilmoilla. Hän oli koko ajan ihminen, joka joutui olemaan muiden ihmisten ulkopuolella. Hän oli Mooseksen lain mukaan saastainen ihminen. Mutta 12 vuotta oli kulunut. Ja hän päätti kaikki tämmöiset ikään kuin säännöt ohittaa, että hän pääsee koskettamaan vaan Jeesusta. Ja niin hän koskettaa ja ihme tapahtuu. Ei se tapahtunut niin, että ensimmäisenä päivänä kun sairaus oli, vaan ajattele 12 pitkää vuotta. Mitä se voisi meille olla? 12 vuotta sängyssä et pääse liikkeelle sieltä, et pääse ihmisten ilmoille. Samahan tällä naisella oli, hän oli saastainen, ei hän saanut olla ihmisten keskuudessa. No kolmas tapa on se, että jollakin kolmannella osapuolella on usko parantumiseen. Matteuksen evankeliumin luku 8, siellä jakeet 6-8. Herra, minun palvelijani makaa kotona halvattuna ja on kovissa vaivoissa. Niin hän sanoi hänelle, minä tulen ja parannan hänet. Mutta sadan päämies vastasi ja sanoi, Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle, vaan sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Ja Jeesus sanoi sadan päämiehelle, mene, niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtukoon, ja palvelija parani sillä hetkellä. Nyt näyttää siis olevan se, että ei ole niinkään väliä, kellä se usko oli. Vaan ratkaisevinta oli, että uskon kohde oli Jeesus. Jeesus, joka voi parantaa sairaita. No miten ihminen voi saada uskoa? Meillä varmaan jokaisella omalaiset kamppailut. Oli se sitten armolahjojen pyynnön suhteen, pyhällä hengellä täyttymisen suhteen tai terveyden suhteen. Mistä me oikein puristetaan sitä uskoa? Meillähän voi olla semmoinen oma kokemus siitä, että mä olen nyt valtavassa uskon hengessä ja näin tapahtuu. Mutta näyttää olevan, että usko on edelleen asia, jonka Jumala lahjoittaa. Roomalaiskirjeessä luvussa 10 jakeessa 17 sanotaan, että usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Se voi syntyä, että sinä luet sanaa, kuuntelet saarnaa. Niin kuin apostolien tekojen luvussa 14, jakeessa 9-10. Kun hän kuunteli Paavalin puhetta, ja kun Paavali loi katseensa häneen, näki hänellä olevan uskon, että hän voi tulla terveeksi, sanoi hän suurella äänellä, nouse pystyyn jaloillesi, ja hän kavahti ylös ja käveli. Saarnaa kuunnellessa tapahtui tällä tavalla. Eli usko, joka liittyy myös parantumiseen, se tulee Jumalan puolelta. Mun täytyy rehellisyyden nimissä sanoa, että kun tätä asiaa aina silloin tällöin pohtii, on tullut aivan liian vähän tullut puhuttua tästä ulottuvuudesta. Te, jotka olette pitkään ollut uskossa vuosikymmeniltä, kun kelataan taaksepäin, niin oli varmaan paljon tutumpaa, että puhuttiin näistä asioista, rukoiltiin näiden asioiden puolesta. Mutta me ollaan jotenkin turruttu tähän aikaan, että ihmeet ja merkit on ne liikennemerkit, jotka on seurakunnan pihassa. Että juuri mitään muuta ei tapahdu. Jotkut ajattelee, että no okei, no mähän anoin, mutta ei Herra mulle antanut. Siksi meidän tulee anoa niin kauan, että Jumala vastaa. Voi Jumala vastata siihen sairauteen, että tämä sairaus on semmoinen sairaus, joka siirtää sut iankaikkisuuden puolelle ja Jumala ei sitä paranna. Siihenkin me alistumme,
kaikki sairaat ei parane tässä ajassa, mutta kerran kaikki on kirkkaudessa sitten terveitä. Verenjuoksua tautia sairastava nainen oli ollut 12 vuotta tuon sairauden kourissa. Kauniin portin pielen rampa oli ollut noin 40 vuotta. Jos näillä ihmisillä oli pitkä aika ennen kuin ihme tapahtui, niin meidän kannattaa olla todella periksi antamattomia. Rukoilla, kolkuttaa Jumalan ovea, että Jumala ilmestyy ja auta tämän sairauden kanssa. Olla periksi antamaton. Luukas 11, jakeet 5-13 sanoo, jos jollakin teistä on ystävä ja hän menee hänen luoksensa yön sydänne ja sanoo, ystäväni lainaa minulle 3 leipää. Niin eräs ystäväni on matkallaan tullut minun luokseni, eikä minulla ole mitä panna hänen eteensä. Ja toinen sisällä vastaa ja sanoo, älä vaivaa, ovi on jo suljettu ja lapseni ovat minun kanssani vuoteessa. En minä voi nousta antamaan sinulle. Minä sanon teille, vaikka hän ei nousekaan antamaan hänelle sen tähden, että hän on hänen ystävänsä, nousee hän kuitenkin sen tähden, että toinen ei hellitä ja antaa hänelle niin paljon kuin hän tarvitsee. Niinpä minäkin sanon teille, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytää, kolkuttavalle avataan. Ja kuka teistä on se isä, joka poikansa häneltä pyytäessä kalaa antaa hänelle kalan sijasta käärmeen? Taikka hänen, joka hänen pyytäessään munaa antaa hänelle skorpionin. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Periksi antamaton usko riippuu kiinni Jumalan lupauksissa. Ja se saa nähdä ihmeen ennemmin tai myöhemmin. Samalla tavalla voisi puhua armolahjoista. Raamattu selkeästi kehottaa anomaan, olemaan periksi antamaton niissä. Mutta me ollaan totuttu vähän siinäkin siihen, että kun kerran pyysin, niin no ei se Jumala sitten kuitenkaan antanut. Mutta kun Jumala sanoi, että pitäisi niinku pyrkiä kiivaasti tavoittelemaan armolahjoja, odottamaan periksi antamattomasti, että Jumala antaa. Mä uskon, että Jumala haluaa synnyttää meissä semmoista janoa, pyhää tyytymättömyyttä näiden asioiden puoleen. Niin kuin sanoin, meidän Jeesus on muuttumaton Jeesus. Jos hän paransi lihansa päivinä sairaita, hän parantaa edelleen sairaita. Mä en mistään löydä Raamatusta semmoista ikään kuin aamenta, että nämä hommat loppu apostolisen ajan jälkeen. Ei loppunut, vaan ne jatkuu edelleen Jeesuksen tulemukseen saakka. Ja kun hän parantaa, niin hän ei paranna meitä, meidän hyvyyden tai huonouden tähden. Taustalla on Jumalan armo ja rakkaus ihmiskuntaa kohtaan. Se on makua tulevasta valtakunnasta, joka on tulossa. Se on makua siitä, minne me ollaan menossa, jos ei ole minkäänlaista sairautta, ei mitään murhetta, ei mitään ajan vaivoja. Muista, että Jumalan usko luottaa lupaukseen. Koska hän on muuttumaton, miksi hän ei voisi ilmestyä tänään ja parantaa sairaita? Miksi hän ei voisi tänään antaa seurakunnalle armolahjoja? Miksi hän ei voisi tänään vuodattaa siunausta seurakunnan keskelle? Jos me ajatellaan menneitä herätyksiä, aina menneissä herätyksissä on ollut joku hetki, jossa Jumala on ilmestynyt ja sen jälkeen alkanut tapahtumaan jotain. Me ei koskaan tiedetä, milloin tapahtuu ikään kuin Jumalan liikahdus ja Jumala lähtee voimallisemmin liikkeelle. Onko syy tänään siinä, kun me ei oikein nähdä mitään, että me ollaan totuttu hengettömään helluntaihin? Me uskotaan kyllä pyhän henkeen, me puhutaan pyhän hengestä, mutta meillä ei ole kuitenkaan hengen antamaa tuoretta elämää. Apostolien teoissa me nähdään, että vaino, ahdistus seurakunnan keskellä synnytti vahvaa rukousta, alati etsivää Jumalan kohtaamista. Pietari oli vangittu, seurakunta rukoili lakkaamatta, seurakunta odotti, että Jumala ilmestyy siinä tilanteessa. Ja sitten kun Jumala ilmestyy, niin seurakunnan keskellä sanotaan, että no ei se ole Pietari, että se on Pietari enkeli. Muista, että tänään ei ole kysymys sinun ja minun uskosta. Tänään on kyse Jeesuksesta. Tämäkin seurakunta on Jeesuksen seurakunta, johon hän haluaa vuodattaa hengenvoimaa ja läsnäoloa. Synnyttää janoa teissä ja meissä siihen todellisuuteen, että hän ilmestyy,
Hän vastaa rukouksiin. Hän on puhunut monista asioista, mitkä on meille mahdottomia. Ne on yliluonnollisia asioita. Armolahjat. Ei ole luonnollisia lahjoja. Mutta me ei voida mitätöidä niitä, vaikka me ei heti saada, vaan meidän pitää pysyä kiinni uskollisena siinä, että Jumala, sä olet luvannut. Jumala, sä olet edelleen voimallinen niitä antamaan. Muista, että meidän tehtävä on ainoastaan pitää kuppi oikein päin. Että kun Jumala vuodattaa siunausta, niin toivon mukaan kuppi on oikein päin, että siihen kuppiin voi tulla Jumalan siunaus. Hiljennytään rukoukseen. Taivaallinen Isä, me kiitetään sinua, että sä oot edelleen muuttumaton. Jeesus, sä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kiitos, että me saadaan kiittää Golgatan työstä ja Herra sun ihmisrakkaudesta, rakkaudesta ihmiskuntaa kohtaan. Ja Herra, tänäkin päivähetkenä tunnet Jeesus meistä täällä ihan jokaisen. Tiedät, kenellä on minkäkinlaisia sairauksia, kenellä on minkäkinlaista raihnaisuutta, voi olla siteitä ja kahleita elämässä. Kiitos, että me saadaan, Herra, tässä kokouksessa rukoilla sairasten puolesta. Herra, emme lupaa terveyttä, emmekä julista terveyttä, vaan me rukoilemme terveyttä. Me kiitämme, Herra, siitä, että sinä olet voimallinen tänä päivänä ilmestymään jonkun elämän pimeyteen, sinne toivottomuuteen, sinne kipuun ja sairauteen. Jeesus, me pyydetään sitä, että tule kirkastamaan oma nimesi. Tule kohtaamaan tänään jotain sairasta. Herra, terveys on sinulle lapsen leipää. Me uskotaan, Jeesus, siihen, että sä olet voimallinen ilmestymään, antamaan seurakunnalle janoa ja kaipuuta sinun puoleesi. Herra, me tarvitaan armolahjia tämän maailmanajan keskellä. Herra, me tarvitaan sitä, että terve semmoinen pyhän hengen tuulahdus, semmoinen maltillinen, rauhallinen, tervehdyttävä Jumalan hengen toiminta saisi olla seurakuntiemme keskellä, Herra, ilmeisenä. Kiitos, Herra, kallis, että me saadaan kiittää siitä, että sun sanasi on muuttumaton. Herra, sinä edelleen täytät pyhällä hengellä ja taivaan tulella. Haluat antaa armolahjia seurakunnan keskelle, Herra, runsaasti. Herra, että seurakunta saa rakentua myöskin lahjojen kautta. Herra, kiitos siitä, että me saadaan kiittää tänä päivähetkenä sinua sinun hyvyydestä. Ojenna, Herra, tässä hetkessä juuri nyt käteesi jonkun sairaan ystävä ylle. Kohtaa, Herra, niin, että terveys saa tulla sinun maailmasta. Ja Herra, sairaus, jokin raihnaisuus saa parantua Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan olla tässä sun edessä. Herra, anoa ja pyytää, että täytä Jumalan kansaa pyhällä hengellä. Sytytä, Jumala rakas, tämäkin joukko, Herra, meistä aivan jokainen, Herra, palaamaan sitä ensirakkauden tulta. Herra, me niin kipeästi kaivataan sitä, että me saataisiin olla vielä evankeliumin asialla tulevina päivinä. Saataisiin olla julistamassa Jumalan valtakuntaa, Jeesuksen väkevää voittoa, Jeesuksen pikaista paluuta, Herra. Kiitos, että sinä olet voimallinen kohtaamaan meistä jokaista. Herra, jos jonkun sydämellä on kaipuu saada armolahjoja, niin kiitos, että siinäkin me saadaan olla periksi antamattomia. Saadaan odottaa, Herra, vuodesta toiseen, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, että Herra, sinä ilmestyt. Anna Jumala rakas meille janoa, Herra, lisää sinun puoleesi. Kiitos, että me saadaan ylistää suuremmalle vapahtaja sinua, kaikesta sinun hyvyydestä, kiittää sinua sinun väkevyydestä ja valtasuuruudesta. Kiitämme siitä, että sinä edelleen istut valtaistuimella isän oikealla puolella. Jää, Herra, siunaamaan jokaista meistä Jeesuksen nimessä. Aamen.